Malauta! Tujen kevää. Tujen kevää. Ei saatana! Ei saatana! Jumalauta! Ah, no ehto möllykkätä sinullekin.
Voi vittu. Mittenhän tuohon tuo hyttystököötti olevinna, kun se väittää, että se pitäisi pitää ne ötökät loidolla. Mut se tuntuu... Joo, nähellään tuo. Mitä mulla? Morjes. Jumalauta! Vittujen kevää! Urheilukentän ympäristöllä!
kyllä. Niin, alpa muuta. En jaksa kattoo sun naamaas. Voi saatana! Kevää.